Morjes, murmelinska, että se lähti nauhoittaa. Jos se ei nauhoittanut, niin ei vähän sitten tule mitään nähtävääkään. Kello on 1:20. Just laitoin noit silmän voidetta kyllä yötä varten, että on tänään juonut pitkän pullon viinaa, mutta ei se käy silleen päähän oikeastaan yhtään. Mutta hyvät unet sillä tulee. Vähän rupeaa väsyttämään kyllä, mutta tänään muka itsenäisyyspäivä alkoi äskettäin. Ollaanko me nyt oikeastaan sitten itsenäisiä? EU-talutusnuorassa, pakolaiset valtaa tämän maan. Täällä tulee vielä isoja rähinöitä, mä sanon sen. Täällä on jo niitä terroristijohtajia. Tästä on tietokone muuten sitten tosta vähän niinku päälle. Katsotaan, onko se mitään tullut, kun mä kattelin telkkaa. No, täällä on jotain kysymyksiä taas tullut. 10 onnittelupyyntöä. Nyt tulee aina 10 suunnilleen päivässä, kun on niin perkeleesti niitä kavereita. Suuta kuivaa. Otetaan vettä. Namia. Niin, että varmasti vielä Suomessakin jossain vaiheessa tömähtää. Ja niin kuin nytkin on ollut siellä Hennalla kasarmillakin, niin meni yksi poliisipartio sinne vaan, niin nehän mennessä olla ongelmissa siellä, kun nämä 17-vuotiaat partalapset piirrettiin niiden auton, niin nämä joutui käyttää kaasua ja kaikkia, että ne yleensä pääsivät karkuun. Niin, on niin röyhkeitä noin saatana yksittäistavaukset, että ei niillä ole niinku mitään kunnioitusta poliisia vastaan, ei ne niinku tajua eikä ymmärrä sellaista asiaa. Niin kuin ei justiinsa naisia vastaanhan ne käyttäytyy niin törkeästi, että ne pitää naisia ihan ala-arvoisena ihmisenä. Tai ei edes oikeastaan ihmisenä, torakoina loppujen lopuksi. Tuliko tähän mitään kuvaa? Mitähän täällä oikein lukee? No, nyt oikein. Jos katsoo. Täällä ei olekaan viimeisimmät uutiset. Jonakin on varmaan vielä hereillä. Silloin karmea rapula vissiin. Tää joku toivottaa hyvää itsenäispäivää. Joo! Suomi on, se on 1917, niin nyt on 15 vuosi. Onko Suomi nyt sitten 98-vuotias? Mä en nyt ihan varmaa sitten siitä, että oliks itsenäistyminen se vuonna 1917. Kyllä se taisi olla. 2 vuotta enää, kun tässä jaksettaisiin rimpuilla, niin olisi 100-vuotis itsenäisyysjuhla. Harmi vaan, että viimeisetkin sotaveteraanit kaatuu kesken pelin, mutta kyllä ne on ollut sitkeitä äijä, jumalauta, ketkä on 102-vuotias, se oli se, mikä viime vuonna oli siellä itsenäisyyspäivillä. Tanssitti tyttöjä siellä parketilla, mutta se on nyt kuollut sekin jo. Ja en tiedä, mikä, onko siellä enää montaa veteraania ollenkaan loppujen lopuksi. Sitä mä en tiedä, huomenahan se sitten näkee. Harmittaa vaan oikeastaan, kun toi Jone perkele, kun sille ei ole rahaa, niin olisi saanut mun kanssa katsomaan itsenäisyyspäivän juhlia. Tai niin, itsenäisyys ja itsenäisyys. Mehän olemme EU-talutusnuorassa ja vittu ISIS tekee tänne pesää. Täällä on satana kohta vaaditaan kaikille naisille hunnut. Ja kaikki menee loppujen lopuksi sitten, jos mä sanon, että tästä tulee vielä, kun ne tekee jonkun nämä Suomen pakolaisetkin, niin ne tekee jonnekin kauppakeskukseen, kun ne tekee terroristi-iskun.
niin ehkä Suomen päättäjille sitten rupeaa pikkusen silmät aukeamaan. En tiedä. Tai sitten niiden pitäisi laiskata jonkun kansanedustajan tytär, sittenkin voisi muuttua ääni kellossa, kun se kolahtaisi omaan nilkkaan toi juttu. Mä en tiedä, onkohan uimahalli huomenna auki. Ei se varmaan oo, kun se on itsenäisyyspäivä. Se on juhlapyhä, taitaa olla kaikki kaupatkin kiinni. No, mulla on huomiseksi varattuna muutama kalja ja pitkä pullo viinaa. Mä kattelin, että tietysti Tuntematon sotilas pitää aina katsoa. Senhän mä oon kattonut joka vuosi, vaikka se kyllä varsin hyvin muistaa, mutta on siinä omaa tunnelmaansa. Mä jostain luin, että nyt hän suunnittelee uutta Tuntematonta tehdä, niin sinnehän tarvittaisi 1500 apuria. Perkele, minähän lähden sinne heti tietysti avustajaksi, jos vaan kelpaa sinne vaikka rättivääveliksi, aivan sama. Tai sitten tietysti joskin olla jossain kivemmassakin osassa. Perkele, tänäänkin mä luin tuosta Facebookista, se on tuossa just päällä, mä sitä vilkuilen koko ajan, kun siellä vaihtuu kuvat, suojelupoliisi hakee tai tarjoaa 5 vakoojalle paikkaa. Työpaikkaa. Ei ollut kyllä häävin palkka, jotain 2400 euroa vajaa sekin niin kuukaudessa. Mutta ei siinä tarvis muuta kuin autoa osata ajella. Mutta siinä kyllä oli vähän vaatimukset sellaiset, että mä en kyllä oikeastaan taida sinne päästä. Siltä musta tuntuu, että sinne ei nyt kannata anoa, enkä mä nyt aio anoakaan, kun on niin sairas, että mihkään töihin pystyn perkele menemään. Ripustin tänne, että hieno, sä en tietysti näy, mutta se on tosta noin tuolla, tonne noin meidän fanipostin, joneen mun fanipostikirjeen, mikä me saatiin tältä. Suttura Savosta. Pus. Kiva saada tollasii kirjeet. Niin, ja voihan mulle lähettää tällaisia iloisia pieniä joululahjakortteja. Osoitekin löytyy vaikka esimerkiksi googlettamalla. Pituttaa vaan, että kun täytyy odotella nyt sitä rahapussia ja sitten niitä kortteja ja kaikkia. Mut on nyt kyselty kaikki, nyt menee mopojuttuihin sitten, että kaiken maailman isoventtiilikantta ja sylinteriä ja kaikkea. Mutta kun meillä ei ole säännöllisiä tuloja sellaisia, niin ei saa luottokorttia, vaikka mulla kyllä on rahaa pankissakin ja tallekelokerossa ja kahdessakin pankissa ja 94 maksettu asunto omissa nimissä, se on kokonaan maksettu ja häslingi tässä näin, niin. Mutta kun niillä on ne vaatimukset, niin täytyy keksiä jotain PayPal-tiliä ja tilata vähän Kiinasta palikkaa, kun kukaan ei tunnu enää tuovan Suomeen noista mopovirmoista noita osia, isoja sylintereitä ja isoventtiilikansia edullisesti. Niin pitäisi saada, vittu kun joku osaisi auttaa vaan mua, suoraan Kiinasta tilata perkele. Niitähän myydään vaan 50 tai 100 kappaleen erissä, mutta ei se mitään haittaa. Ostais 100 kappaletta jotain isoventtiilikantta ja ynnä muut hilut, mitä siihen kuuluu, siellä on tarjouksia kaikkiin, niin tilaisi sieltä Kiinasta se paketin ja myisi sitten tää pikkuhiljaa pois.
Onhan siinä on omat riskinsä pienet sellaiset. En mä tiedä, kun mä vähän suunnittelin jo, että täytyisiköhän mä ruveta perkele. No niin, no, tässä juttelin, että oliko se Timo Torni, Timo ja kuka se toinen oli, en minä muista. Vanhempia miehiä, hyviä tyyppejä, nekin harrastaa näitä skoottereita. Sanoin, että niillä on paljon hauskempi ajella kuin autolla. Niin kuin minustakin. Mut nythän mä en ajele yhtään millään. Mä oon niin hirveä vilunissa, että ei veri oikein kierrä kunnolla, niin paleltaa niin perkeleesti täällä sisälläkin paleltaa ja joka paikassa paleltaa, kun yöksikin täytyy perkelee pitkät kalsarit, saatana, ja kahdet sukat ja villapaita ja sitten peitto. Huhhuh. Ei ole helppoa, ei ole helppoa. Olihan tuossa kyllä yksi kiltti sosiaalitäti otti yhteyttä minuun ja sanoi, että meidän pitäisi lähteä käymään tuolla sairaalassa mun kanssa. Mä kysyin, että milläs mä menen sinne, niin se sanoi, että kyllä mä vien jo tuolla.